Kalliomaalaus on pyhä kuva, joka lienee ollut yhtä mystinen entisajan ihmiselle kuin nykykatsojallekin. Perinteisesti on ajateltu, että etenkin hirvikuvilla on turvattu metsästysonnea. Uusin tutkimus väittää, että tuhansia vuosia vanhat ihmishahmot, eläimet ja veneet kuvaavat shamanin näkyjä transsimatkan aikana. Uskon, että nämä kalliomaalaukset ovat shamanin maalaamia. Jos näin ei olisi, kalliomaalauksen kuvamaailma olisi varmasti hyvin paljon monipuolisempi ja maalauksia olisi varmasti paljon enemmän, jos niitä kuka tahansa kivikauden ihminen olisi päässyt tekemään. Kalliomaalaukset ovat jälleen alkaneet kiinnostaa suurta yleisöä. Tosin asiasta tietämättömän on vaikea löytää tännekin Luumäen Kalamanniemen komealle kalliolle. Kyllä minä pidän välttämättömänä, että ainakin johonkin kalliomaalauspaikkaan olisi opastettu reitti. Muinaistaiteen äärelle on niukasti opasteita, vaikka Etelä-Karjalassa on Etelä-Savon ohella eniten kalliomaalauksia Suomessa. Osaltaan löytämistä helpottaa pian avattava Museoviraston internetpalvelu, jonka kartoista voi etsiä muinaismuistojen tarkkoja sijainteja ja muita tietoja. Se on todella hieno asia ja eräs seikka, jota odotan kaiken aikaa. Museovirasto on valokuvannut nämä kaikki kalliomaalaukset. Odotan, milloin Museovirasto julkaisee nämä digikuvat. Punamullalla maalatut kuvat ovat päätyneet myös tekstiileihin ja muihin tuotteisiin. Muinaismatkoihin erikoistunut matkatoimisto tarjoilee löytöretkiä historiaan. Pitkähkön tauon jälkeen Etelä-Karjalasta on tänä vuonna löytynyt 2 uutta kuvakenttää. Nämä on todellakin Suomen vanhinta ja arvokkainta taidetta. Ja löytämällä uuden kalliomaalauksen se on todellakin sykähdyttävä hetki ja se pysähdyttää kyllä pitkäksi aikaa ihailemaan sitä.